Suomi terve, Kaliporina. Nyt on tämmönen McCarkless Dance Double IPA. Eli 8% irlantilaispanimon tuotos. 1700-luvun alusta asti toiminut panimo. Ja pitäisi olla tämmönen Pine and Grapefruit, Light Body, Stone Fruit, Balanced Bitterness, eli mänty ja grapefruit, grape, onko grape, on, joo, grape. Kevyt runkoinen ja kivihedelmiä ja sitten tasapainottu happamuus. Kivihedelmä, nyt, no. Katsotaan, maistetaan ja sitten mietitään, että mitä se on. Ja varmaan painaa ihan mitä sattuu näihin. Tästä mä en tätä irlannin kieltä vaan ymmärrä niin yhtä. Unfiltered, unpasteurized ja natural sedimentation may occur. Eli ei ole suodatettu ja ei ole pasteurisoitu. Ja sitten tuommoista normaalia sedimenttiä saattaa täällä löytyä. Ja parasta tarjotuna kylmänä. No, tämä on ollut varmaan 2 kuukautta mulla jääkaapissa. Että ehkä se on sitten ihan hyvin viileitä. Tässä on myöskin vehnää hieman seassa, että saa nähdä miten iskee. Ihan mukava tämmönen IPA ottaa pitkästä aikaa, vaikka mä sitten aina sanon kuitenkin, että ne maistuu kaikki samalle, mutta ehkä se maistuu. Saapa nähdä. Näin. Tämä on joku superluomu, tässä lukee, että multi award winning beer, oli natural ingredients. Ihan mukavan näköinen, ei sitä sedimenttiä paljon todella näy, vaikka on piti olla ihan superluomu. Joo, erittäin raikas. Humalointi heti huomaa tuossa, kun hörppäs, niin aivan välittömästi niin hyökkäsi tuonne nenäonteloon kunnon raikkaat humaloinnit ja jälkimaku. Miellyttävä ipamainen. Ei sillä lailla kauhean kuiva ja semmoinen napsahteleva, mutta semmoinen aika semmoinen sivistynyt tai semmoinen ei tuo itseään niin esille silloin. Miten sitä sanottiinko? Aika kepeä kyllä on, niin kuin tuossa sanotaankin. Ja tämä on sillä niin kuin ei mitenkään pysty huomaamaan, että tämä on niin oikeasti 8% olutta. Tämä on tosi tasapainoista onnettu tekemään. Ja tämä on just semmoinen, että mikään tästä ei oikein niin puske esille. Mikään erityinen. Kun ottaa niinku useamman hörpyn, niin mikä erityinen piirre. Tämä on hyvin semmoinen niinku joku sanoo suun mukainen, mutta se on no tasapainoinen olushan tämä nyt sitten on. Ja semmoinen raikkaan puoleinen, niin joo, tällä on hyvä lähteä kevääseen päin. Kyllä tälle peukku nousee, että hyvää Dance Double IPA. Yes, moro.